Reissuli vei! Joo, me näytetään tänään teille muutamia temppuja. Janika ja Jessica tekee ne. Mut temppuihin. Mennään videon pariin. Elikkä me tehdään nää vuorotellen nää temput, ettei toista sattuu. Ja siis mä oon täällä. Ja Jessica tekee ekaksi. Eli kärrynpyörä. Nyt mä teen vaikka saman. Ja me ei olla mitään ammattilaisia, joten älkää pahastako. Tai kiittuko tai mitään. Tai tulko sanoa mitään, ettei sitä sanoit. Ja... Ne taisi olla siinä, kun mä en muista enää muita. Mä voin tehdä vielä yhden tempun. Okei, mä tein sit sen just. Ai joo. Se oli siinä. Se video oli siinä. Moikka! Tykätkää ja tilatkaa kanava. Tää tulee sit vasta huomenna. Joo. Moi moi!